Seuraa. Maahan. Maahan. Luulen, että joku koe. Thank you.
Harjoittelu siinä, mutta paljon asioita tuli siellä. Tämä koira kuormittuu hyvin voimakkaasti tämän suorituksen aikana. Ohjaaja kokeneena kilpailijana osaaja hallitsee liikkeet, eli niiltä osin ohjaajan toiminta on virheetöntä. Liikkeeltä arvostelu maalimiehen etsintä risteille. Koira aloittaa hyvin tehokkaasti maalimiehen etsinnän, suorittaa piilojen kierron täsmällisesti. Viimeiselle piilolle lähdettäessä niin koira hiukan hämääntyy ja pyrkii yleisön joukkoon, mutta ohjaajan käskystä korjaa suunnan ja suorittaa risteilyn loppuun, arvosana hyvää. Vartiointi ja haukkuminen. Vartioinnissa koira saisi olla lähempänä maalimiestä, vartioida tehokkaammin, se katselee ohjaajaa sieltä, eikä aloita heti haukkumista, haukkuu katkonaisesti, molemmista osista arvosana riittävä. Pako. Paussa koira puree hivenen levottomalla otteella, käyttää ääntä siinä, murisee hiukan siellä, mutta tässä tämä purenta on paras, mitä koira esittää purentaosuutta siellä. Saapi siitä arvosanan hyvä. Hyökkäyksessä koira käy hyvin kiinni siellä. Tässä se kestää kepiniskut, mutta jälkitilanteessa sitten vartioinnin aikana odottelee ohjaajaa. Ei vartiot painokkaasti maalimiestä. Saapi tästä arvossa molemmista osista arvosanan, tai kokonaisuudessa arvosana hyvä. Selkäkuljetuksessa paikka säilyy kulman jälkeen saakka. Siellä vähäinen hyökkäystä koira pyrkii edistämään. Käy siellä vielä hyvin kiinni. Puree hiukan, tai kaipasi hiukan puruvoimaa lisää. Selkäkuljetuksesta arvosana erittäin hyvä. Hyökkäyksessä puruvoimaa lisää. Pieni viive irroituksessa. Tässä koira alkaa jo kuormittua hyvin voimakkaasti siellä. Saapi arvosanan riittävä. Kiinniotossa tämä koiran kuormittuminen näkyy sieltä, se pyrkii väistämään kiinnikäymisvaiheessa sieltä. Se ei mene suoraan kiinni, jarruttaa hyvin voimakkaasti, puree voimattomasti siellä. Kiinniotto, arvosana puutteellinen. Rohkeuskokeessa koira irrottaa ensimmäisen iskun jälkeen, puree sen jälkeen hyvin levottomalla ja huonolla otteella ja pakenee maalimiehen edellä, jolloin maalimiehen uhka tulee pitkäksi siellä ja missään vaiheessa koira ei pure voimakkaasti ihan kiinni. Tältä osin arvosana hylätty. Sivukuljetukset ovat riittävän hyviä, arvosana erittäin hyvä. Kokonaisuudessaan tänä päivänä arvosana puutteellinen, pisteitä 67.